Hello! Mä ajattelin 200 tilaajan kunniaksi tehdä tällaisen rahapäiväkirjan. Eli viikolta kirjaille ylös kaikki, mihin mä kulutan rahaa. Ja alkuun mä en meinannut ollenkaan tehdä mitään 200 tilaajan spesiaalia, mutta sitten se tulikin mieleen, että tämä voisi ollakin hyvä aihe. Ja hyvä tilaisuus kiittää teitä kaikkia, ketkä olette tilanneet mun kanavaa. Eli iso kiitos heti alkuun siitä. Mutta sitten rahan pariin. Eli siis tänään on tiistai. Ja eilen, mä en vielä kuvannut tätä, mutta eilen mulla meni rahaa ainoastaan mun duunipaikan lounaaseen. Mä kävin lounarilla ostamassa piknikistä semmoisen härkisbowlin lounaksi, koska meillä ei ollut sunnuntai-iltana mitään mistä laittaa ruokaa, enkä jaksanut lähteä kauppaan, niin turvauduin tällaiseen vaihtoehtoon. Ja siis lounari on 8.20, niin mulla jäi lounarin ja henkilökunta-alennuksen jälkeen 50 senttiä maksettu. Eli se olisi niin kuin 8.70, jos sen haluaa sen lounari ottaa. Senhän mä oon kyllä aikapäiviä sitten jo maksanut ja lunastanut itselleni. Eli periaatteessa 50 senttiä meni eilen rahaa. Tänään mä kävin just äsken salilla, kuten ehkä vaatteistakin huomaatte. Pahoittelen, en ole nyt sonnustautunut pyhäasuuni tätä videoa varten, vaan ihan tälleen randomisti rupesin kuvaamaan. Niin äsken kävin salin jälkeen ruokakaupassa. Alepassa. Mä kysyin eilen meidän tytöltä, että mitä hän haluaisi tänään syödä ruuaksi, koska meillä tehdään aina sillä, että tyttö saa yhden ruuan viikossa toivoa, että mitä me tehtäis. Toki jos hänestä olisi kiinni, niin me syötäis aina pizzaa tai hampurilaisia. Mutta kissa pois pöydältä. Mutta arkena me ei syödä pizzaa eikä hampurilaisia, niin sen piti olla jotakin muuta, niin hän valitsi nakkikeittoa. Niin teemme sitten nakkikeittoa. Eli tästä minun ostokseni ostin 2 kappaletta paprikoita. Ne on ihan tarkoitettu leivän päälle ja sitten kun mä teen aika usein töihin semmoisen joko uuniin mä laitan paprikaa ja muita vihanneksi, parsakaalia, sipulia semmosia, niin teen sen duunin lounaaksi tai sitten paistan pannulla. Sulatejuustoa. Tämä on tarkoitettu siihen nakkikeittoon sekä leivän päälle. No niin, jos ihmettelette missä tämä kuppi tänne eksyi, niin pienet iloiset tyttölapset keskeyttivät minun hommani täysin. Tulivat hakemaan Little Spetsoppeja ulos. Tämä on aina välillä semmoinen kunnon majatalo tämä meidän asumus, kun on eitokaistravaa. Mutta sitten taas asiaan. Tomaatti. Sosetta ostin. Tätä tulee myöskin siihen nakkikeittoon ja sitten mä ajattelin, että vois viikonloppuna tehdä jotakin tortillapizzaa tai jotakin semmoista, niin siihen. Ermanin vanukkaita. Nämä on aivan ihania, loistavia. Mä syön näitä vähän milloin minkäkin kanssa paljaltaan. Sitten mä laitan näihin marjoja tai sitten voi olla, että mä sekoitan myslin kanssa tai sitten mä teen tästä vaniljavanukkaasta ja marjoista teen semmoisen ihanan iltapalan. Nämä on kyllä niin kuin jumalten keksintö nämä. Hyvä. Nakkikeittoon kuuluu totta kai nakkeja. Teki mieli ostaa kasvisnakkeja, mutta tiedän, että tyttö ei syö, niin ostin kunnon kuorettomia nakkeja, 90% lihaa. Ja tää on ainakin kunnon tavaraa sitten. Reseptiin tulisi 300 grammaa, yhdessä paketissa on 280 grammaa, mutta mun mielestä se ei riitä se 300 grammaa kyllä mihinkään, niin otin vähän enemmän ja loput voi laittaa vaikka munakkaaseen tai sitten vedellä ihan iltapalaksi. Hapankorppuja. Jostain syystä alkoi tekemään ihan hirveästi meille hapankorppuja, niin oli pakko ostaa. Meillä ei pitkä aika ollut näitä, minä tykkään, tyttö tykkää, niin niitä sitten syödään. Täällä on kesäkurpitsaa. Otin 2 kappaletta. Nämäkin on tarkoitettu mulle duuni lounaalle. Teen uunissa tai paistan pannulla. Ja siis kun näiden kilohinta oli €3,5. Niin siis ihan senkin takia, koska ne on nyt sesongissa, niin
ostin, koska olivat niin halpoja ja ne ovat hyviä. Pidä kesäkurpitsasta kyllä. Wokki-vihannekset, pakastevihannekset oli kans tarjouksessa, €2.90 oli pussi. Mä en tiedä, onko ne hirveässä tarjouksessa, mutta olipahan kuitenkin. Niin nää on kans sitten, ruuan kanssa voi tehdä tai sitten just mulle tyyliin lounalle. Sitten mä ajattelin tänään keiton kastella oikasta. Niin mä ostin tämmösen valmiin perunakeittojuurespussin, mutta mä lisään sinne keittoon myöskin itse vielä lisää pottua sitten. Niin, joskus täytyy vähän oikaista. Aina ei jaksa. Mutta, eli tänä päivänä salille mennessä mä ostin yhden nokkojuoman, se maksoi 3 €. Mä yritän välttää ostelemasta tommosia, mutta mulla oli tänään niin hektinen duunipäivä, että mä olin aivan chippi, kun mä menin salille. Niin siis siinä on kofeiinia, niin lähinnä sen takia mä sen sitten ostin, että vähän virkistyin, ja kyllä virkistyin. Mutta kauppaan meni 21,53 ja se nokko oli 3 €, niin tänään on mennyt rahaa siis 24,53 €. Tai toistaiseksi ainakin tämän verran. Ei pitäisi olla enää mitään kuluja tälle päivälle. Mutta sitähän ei koskaan tiedä. Tämmöiset ostokset tällä päivällä. Keskiviikossa ollaan nyt menossa. Ja mun täytyy heti alkuun nyt kertoa teille yksi juttu, kun mä nyt ehkä vähän huijasin teitä eilen. Siis kun mä mietin, että maanantaina mulla ei ole ollut mitään kuluja, niin mä olin vähän väärässä. Mä muistin nyt vasta tänään, että maanantaina mä tilasin meille Antonin ruokakassin ja kotiin kuljetuksineen se maksoi 57 €. Eli sen verran meni kuitenkin maanantaina rahaa, mutta siis se kassi tulee ensi viikolla, ensi tiistaina. Ja sit me tehdään sit 3 päivän ruuat. Eli se on semmonen kassi. Mutta sitten tämän päivän pariin. Eli tänään mä kävin äsken kaupassa. Ostin kauramaitoa. Ja kauramaitoa mä tarviin. Mä ajattelin tehdä semmoista kaurabanaani paistettua uunipuuroa. Siis uunissa paistetaan semmoinen puuro. Niin siihen tarvitsen kauramaitoa. Sitten mun piti käydä apteekissa. Se kuitti. Apteekkiin meni tänään kyllä rahaa joo, koska ostin itselleni Bufomixia. Mulla on siis todettu viime joulukuussa astma, niin tämä on minun lääkkeeni, jolla henki kulkee. Ja sitten myöskin ostin Flixotidea. Tämä on myöskin astmalääke, mutta tämä on kissalle. Meidän kissallamme on astma myöskin. Olemme siis 2 astmaatikkoa, minä ja Eva kissa. Yskimme täällä sitten aina kilpaa, jos lääkitys ei ole kohdillaan. Noin. Ja sitten apteekissa muistin siinä tiskillä, että meillähän on noi laastarit ihan loppu, niin tytölle ostin Frozen laastareita, koska mikään muu ei kelpaa. Noin, ja eli ruokakauppaan meni kauramaitoin 7,4 €. Sitten apteekkiin meni 66 € 6 €. Eli lyhyellä matikalla tästä tulee 67 € 80 €. Sen verran meni tänään rahaa. Tämähän näyttää hyvältä. Nyt minä alan nautiskelemaan minun lattematsiaattoani. Ja sitten minä alan tekemään ruokaa. Rahapäiväkirja torstailta ja perjantailta. Tänään on perjantai. Eilen torstaina en käyttänyt rahaa yhtään mihinkään.
en käynyt ruokakaupassa, enkä missään. Me oltiin anoppilassa, syötiin siellä ja sieltä tultiin suoraan kotiin. Ja tein töihin ruoan sitten jääkaapissa olevista asioista, joten en mennyt ollenkaan kauppaan. Mutta tänäänkin oli hyvin hyvin lähellä, että en olisi mihinkään käyttänyt rahaa, kunnes lähdin töistä, ajoin pyörällä, niin muistin, että Seppälässähän on nyt loppuun myynnit, työkaveri puhui asiasta, niin jostain kumman syystä matka vei sitten Seppälään, kävin katsoa sieltä vähän, että olisiko tytölle jotakin vaatetta, koska hän on kasvanut taas niin paljon, niin me tarvittaisiin hänelle uusia housuja. Ja ostin sieltä jotakin. Ostin sieltä itselleni tällaisen teepaidan. Tällaisen mustan teepaidan, missä on nyörit, koska minulla ei ole hyviä teepaitoja. Minulla on vain vanhoja rupuisia teepaitoja. Sitten ostin hänelle tällaisen kissamekon, missä on tällainen ihana rusetti. Hän on semmoinen mekkotyttö, eli hän käyttää joka päivä mekkoja. Ja sitten löysin hänelle tällaiset leppäkerttuhousut. Niin, on taas yhdet housut, mitkä lihata ja rikkoa. Näitä menee näitä housuja nyt aika paljon. Seppälään meni rahaa 32 euroa ja 34 senttiä. Eli sen verran nyt kahden päivän aikana mennyt rahaa. Vähän päälle 30 euroa. Ja mullahan oli tossa semmonen ajanjakso, että mä niinku säästin kaikki rahat. Mutta nyt mä oon vähän lipsunut siitä. Mun on pakko myöntää, että mä oon vähän lipsunut siitä. Mä oon aika paljonkin lipsunut siitä. Ja mun pitäisi laittaa tää homma taas niinku hallintaan. Koska nyt vasta viime viikolla mä ostin käytettynä Facebook-kirpparin kautta kahdet uudet treenihousut. Niihinkin meni varmaan 40. Ja sit mä ostin noi. Onks mä muuta ostanut? Varmaan on jotain ostanut. Mut niinkö nyt pitää ruveta taas vähän miettiä, koska pitäisi saada rahaa säästöön sitten kuitenkin. Haluan säästää rahaa, että sitten kun tietyt kriteerit täyttyvät, niin minä voin ostaa itselleni uuden kameran. Siihen minä säästän. Meidän tuleva Turkin reissu on jo maksettu, niin siitä ei tarvii huolehtia. Tietysti matkarahaa sinne tarvitaan, mutta meillä on tulossa all inclusive, joten ruokaankaan ei pitäisi hirveästi mennä rahaa, ellei nyt haluta käydä myöskin muualla syömässä. Niin. Mutta kyllä sitä aina tarvii. Tarvii rahaa. Ja mun pitäisi säästää myöskin vaatekaappiin. Me tarvittaisiin eteiseen kunnollinen vaatekaappi, koska eteinen on niin kapea. Niin tarvittaisiin melkein Ikeasta semmoinen paksi kaappi. Ja kun minä katsoin Ikeasta, sellainen maksaa tyyliin 800 euroa, ellei saada jostain käytettynä ostettua. Mutta niitä on aika vähän ollut semmosia, onko ne 44 senttiä vai 45 senttiä syviä. Me tarvittaisiin semmonen. Mutta täytyy katsoa. Se on ollut mulla monen vuoden projekti, enkä vieläkään saanut hankittua, koska se on niin kallis. Ei tekisi mieli laittaa rahaa 800 euroa kaappiin. Mutta toisaalta se olisi kyllä erittäin hyödyllinen ja hyödyllinen ja tarpeellinen asia, mutta täytyy miettiä nyt, että pärjäisikö sitä vielä ilmankin. Mutta tässä torstai ja perjantai. Katsotaan, mitä vielä lauantai ja sunnuntai tuo tullessaan. No niin, eli vielä lauantain ja sunnuntain rahapäiväkirja. Lauantaina mulla ei mennyt rahaa yhtään mihinkään. Eli me oltiin ihan vaan kotosalla. Mies kävi perjantai-iltana tekemässä meidän kaikki ruokaostokset, niin mun ei tarvinnut kauppaan lähteä ollenkaan, ja hän kustansi tämän koko reissun. Mutta sunnuntaina sitten taas menikin rahaa. Eli päivällä käytiin Bauhausissa ostaa meille vähän remppatarvikkeita, kun mulla on toi tytön huoneen remontointi kesken, niin me ostettiin sieltä seinäkit.
tiettiä, sit semmonen tasote lasta, tapetti liimaa ja muita tapetointivälineitä. En nyt muista enää kaikkia, mitä sieltä kannettiin. Mutta niihin meni 39 ja 40. Ja eilen illalla mä kävin vielä ruokakaupassa, josta mä ostin Ainon vadelmasuklaajätskiä. Sitten mantelijukurttia, vege-kasvispihvejä. Sitten 30% alennuksessa oli semmonen, onko se Atrian semmonen falafel, semmonen valmisruoka. Sen aion syödä nyt ihan kohta, nyt on siis maanantai, niin tänään syön sen. Sitten ostin alennusjukurtin ja kananmunia. Mä vein samalla reissulla myöskin kassillisen pulloja, ja niistä pulloista mä sain 3,60 alennusta. Eli sen jälkeen laskuksi jäi 9,75 €, mikä tekee sit sunnuntaille. No nyt täytyy käyttää kyllä kännykkää, ei ihan riitä mulla toi laskupää sinne asti. 49,15 €. Sen verran meni sunnuntaina rahaa. Viime viikko oli siitä poikkeuksellinen, että mulla ei mennyt ruokaan juurikaan rahaa. Mä ostin sen ruokakassin. Ja mitä, kävinkö mä 2 kertaa kaupassa vai kerran? No, mut kuitenkin. Että kun joskus tuntuu, että siellä joutuu joka päivä ravaamaan, kun aina puuttuu jotakin. Mutta nyt ei tarvinnut. Ja ehkä tämä rahapäiväkirjan pitäminenkin se auttaa vähän siihen, että pikkusen miettii, että tarviiks oikeasti lähteä kauppaan. Tarviiks mä oikeasti niitä juttuja, mihin mä laitan rahaa. Niin suosittelen kyllä tekemään tällaisen. Se taas vähän niin kuin avartaa tuota omaa näkemystä, mihin sitä rahaa oikein kulukaan. Mutta haluan kiittää teitä kaikkia tilaajia. Teitä on jo yli 200 siellä, se on ihanaa. Ja mennään kohti sitä 500, niin sitten pääsen kameraostoksille. Ja kiitos, kun jaksoit olla tähän asti mukana. Kiitos, jos jaksat kommentoida ja tykkäillä. Ja erityiskiitos vielä sinulle, joka et ole vielä tilannut kanavaa, ja mene tekemään sen nyt. Tällainen video tällä kertaa. Pistäkää kommenttia, kiinnostaisiko tämmöiset jatkossakin, koska kuten tiedätte, niin raha on mielenkiintoinen aihe, säästäminen on mielenkiintoinen aihe, joten näitä kyllä varmasti tekisin sitten lisääkin. Mutta ei nyt tällä kertaa muuta kuin morjes!